At the net. And was knocked down. Now Domi flips it high. Solani goes after it. Timo Solani breaks it. He scored! Tervetuloa NHL Fan Podcastiin matkalle kahden suomalaisen NHL-fanin kanssa etsimään uutta suosikkijoukkuetta. Alussa auditoimme kaikki 32 NHL-jengiä fanin näkökulmasta ja vain puolet tiimeistä selviää mankelin läpi pudotuspeleihin. Koittaa taistelu lempijoukkueen tittelistä. Onnella on osansa ja lopussa jäljellä on 2 joukkuetta. Uusi suosikki sekä uusi arkkivihollinen. 2020-luvun Devils ja Red Wings tai TPS ja Jokerit. NHL Fan Podcast jatkuu, kunnes uusi suosikki tai arkkivihollinen voittaa Stanley Cupin. NHL Fan Podcastin juontavat Lieksan Hurttien kasvatti Henri Kukkonen ja Joensuun Kiekko Karhujen kasvatti Jesse Jormakka. Oikein mukavaa perjantaita täältä NHL Fanipodcastista. Vuorossa kausi 2, jakso 2 ja tänään käsitellään tulokkaita niin ympäri maailman kuin myös Suomesta. Yleensä nämä maailmalta tulevat tulokkaat on aika pitkälti semmoisia, jotka luultavasti on tänä vuonna kokoonpanossa ja suomalaisia vähän pienemmällä filterillä. Eli siellä on muutama, jotka ei välttämättä ainakaan aloita kautta kokoonpanossa, mutta luultavasti jossain vaiheessa saa vähän ainakin jääaikaa. Täällä Barcelonassa mekin varassa tuttuun tyyliin Henri ja Kuopiossa Jesse. Morjens. Terve. Mitäs Barcelonan syksyyn? No täällä on ihan positiivisesti menee. Mukava, että on vähän kelit viilennyt, niin kuin viime jaksossa sanoin. Ja viikonlopun rullakiekkotreenejä odotellessa täällä on ollut kaiken maailman arkipyhiä ja muita, että nyt on sählyvuorot jäänyt tällä viikolla pelaamatta ja näin, niin on ihan kiva, että pääsee taas vähän liikkumaan. Myös siellä on urkkanitkut päällä. Joo, viime viikonloppuna oli myös lätkäkauden avannut turnaus tuolla Andorrassa. Mä en sinne päässyt paikalle, kun mun piti olla täällä koirien kanssa himassa, niin sen takia ei sitten ollut sunnuntaina rullakiekkotreenejä täällä, kun ei ollut tarpeeksi jätkiä kentälle. Niin nyt on tosiaankin viikon verran tässä nitkuilu, että pääsisi pelaamaan. No, mites Kuopiossa? Eihän täällä. Työntekokaudet alkaa junnuilla ja hiljalla ja arki täyttyy peleistä. Rangers-paita päällä siellä. No joo, jotain piti laittaa päälle. Ajattelin, että olla videon välityksellä, niin jotain vieraskoreutta osoittaa, että joku riepu on päällä. Tosiaankin tulokkaista jutellaan tänään. Jesse on tehnyt todella hyvät muistiinpanot meille ja mä tuossa vähän lisäilin ennen kuin aloitettiin nauhoittamaan. Otetaan ihan pienenä kertauksena tähän, että mikä se onkaan tulokas tuolla NHL:ssä. Eli NHL-pelaajaa lasketaan tulokkaaksi, jos hän on alle 26-vuotias syyskuun 15. päivänä. Eli siis ei ole täyttänyt vielä 26 ikävuotta ja ei ole pelannut 25 peliä millään edellisellä NHL-kaudella ja ei ole pelannut vähintään 6 peliä NHL:ssä 2 viime kaudella, silleen, että taas molemmilla kausilla pelannut 6. Jos noi on ylittänyt, eli 2 viimeisellä kaudella on pelannut 6 peliä vähintään, niin sitten ei lasketa tulokkaaksi, tai jos on yhteensä pelannut runkosarjassa 25 peliä, eli 24 matsia on vielä tulokas kauden alkaessa. Ja tähän tosiaan lasketaan mukaan pelkästään runkosarjaottelut, ja siitä syystä on välillä näitä, että pelaa junnuja tuolla pudotuspeleissä, kun sen takia sitten ei tuo tulokastatus lähde pois. Atro Leppänen, joka on nyt tuolla Edmonton Oilersin organisaatiossa, häntä ei lasketa tulokkaaksi, vaikka ei ennen ole NHL:ssä pelannutkaan, koska hän täyttää tämän vuoden joulukuussa jo 27 vuotta, eli on yli-ikäinen siihen. Tämä on niin sanottu Sergei Makarov-sääntö. En tiedä, kutsutaanko sitä sillä nimellä, mutta Sergei Makarovin takia se tehtiin, koska hän vuonna 1990 tai silloin keväällä voitti Calder Trophyn 31-vuotiaana. Eli
Silloin oli ollut se esirippu siellä, että sieltä ei päässyt lentelemään Neuvostoliitosta tuonne Amerikan puolelle ja sitten noissa 80-luvun loppupuolella 90-luvun alussa rupesi tulemaan niitä loikkauksia, niin Makarov meni Calgaryin ja siellä Calgaryn paidassa jo kohta lähes veteraanin statuksella pelatessaan voitti ton Calderin. Tästä on sitten toisinpäin Ken Dryden, joka voitti ensin Conn Smythe Trophyn, koska kutsuttiin kesken kauden Montreal Canadiensin riveihin, pelasi siellä vaan tyylin 6 peliä runkosarjassa ja sitten himo pudotuspelit, voittivat Stanley Cupin ja valittiin pudotuspelien parhaaksi pelaajaksi. Ja sitten vasta seuraavalla kaudella voitti Calder Trophyn. On ainut pelaaja NHL-historiassa, joka on näin päin voittanut. Juurihan tuossa, taisiko olla viime viikolla vai pari viikkoa sitten Ken Dryden kuoli. Vähän yli 70-vuotiaana. Aivan uskomaton ura. Pelasiko se 8 kautta NHL:ssä ja voitti 6 kertaa Stanley Cupin. Ja oli hyvin menestyksekäs käytännössä mille tahansa, mitä tahansa se teki. Opiskeli paljon yliopistossa ja oli muun muassa parlamentin jäsen Kanadassa ja kirjoitti kirjoja ja todella fiksu sälli ja tosiaan hyvä käytännössä kaikessa. Joo, se oli jännä tosi, silloin kun hän kuoli, niin monessa podcastissa sitten puhuttiin Drydenista, niin se ainoa lähde hänen niin jääkiekko-uralle oli ne kirjat. Että se ei vissiin niin haastatteluja tykännyt hirveän paljon antaa. Sitten se kirjoitti kirjoja niistä aiheista, mistä haluttiin tietää. Joo, pitäisi itse asiassa lukea joskus noita Drydenin kirjoja. En ole itse lukenut yhtään. Samoin. Kun puhuttiin noista pelaajista, jotka tulee pudotuspeleissä vai pelaamaan NHL:ssä käytännössä ensimmäisiä pelejä, niin viime kaudellahan niitä oli muun muassa Zeev Bayum, Ryan Leonard ja Oliver Kapanen. Ryan Leonard ehti pelata 9 peliä tuolla runkosarjassa, mutta esimerkiksi Oliver Kapanen, niin en ole ihan varma, pelasiko yhtään runkosarjapeliä. Saattoi pelata yhden tai kaksi. 18. Okei. Ja sitten meni Ruotsin takaisin ja sitten Ruotsissa loppukausi, niin kuin loppuu nuokin yliopistokaudet aikaisemmin, kun NHL:n pudotuspelit loppuu, niin sieltä sitten voi tulla näitä niin kuin yleensä parempia junnuja tai niitä yläpään junnuja pääsee sitten pelaamaan niin kuin Zeev Bayum siellä Minnesota Wildin riveissä. Ja Demidovhan tuli hyvin samalla tavalla, että sitten Pietari kanssa oli. Joo, se oli aika yllättävää, että se sieltä tuli ja iso hype Montrealissa. Kun puhutaan tulokkaista, niin pitää myös puhua draft-ikäluokista. Nämä meidän tämän päivän miehet tai pojat on aika pitkälti muilta vuosilta kuin viime vuodelta. Viime vuoden draftiluokasta meillä on tässä pari sälliä, Matthew Schaefer ja Michael Misa, ja sitten enemmän tuolta 2024 ja 2023 draft-ikäluokista, ja sitten suomalaiset on jopa tuolta 2022 ikäluokista. Eli on hyvin epänormaalia, että pelaaja pelaa heti seuraavana vuonna, kun se on draftettu NHL, niin NHL:ssä esimerkkinä viime vuoden eli 2024 kaudella draftettuja pelaajia pelasi NHL:ssä tasan 6 kappaletta noita runkosarjan otteluita. Celebrini oli ainut, joka pelasi täyden kauden 70 peliä, tietysti oli vähän loukkaantuneena. Ja sitten kaikki nämä muut, jotka viime kaudella 24 vuoden draftiluokasta pelasi, niin on vielä tällä kaudella tulokkaita. Calder, eli joo, mitä Jesse? Niin rupesin miettimään, että tuleeko muita suomalaisia mieleen kuin Barkov ja Laine, jotka on tullut peliin 18-vuotiaana. En ole varma, tuliko silloin toi Kari Lehtonen aika nopeasti, kun se varattiin myös kakkosena. Ja sitten Olli Jokinenhan meni aika nuorena kanssa. Niin oli. On niitä joitakin
Aho meni aika nuorena kanssa. Se on varattu 2015 ja 16-17 on sitten ensimmäinen kausi, että pelasi vielä niin yhden kauden liigassa. Sebastian Ahokin. Joo. Calder, eli parhaan tulokkaan palkinto, jos katsoo kertoimien valossa, että kuka on kaikkein todennäköisin Calderin voittaja, niin se on Montrealin Ivan Demidov. Itse asiassa aika selkeästi seuraavaksi parhaat kertoimet on 10 kertaa isommat melkein. Demidovilla on 2,9 ja Ziv Bujumilla on 230. Et siinä on aika iso toi ero. Demidov pelasi heti niissä parissa aikassa pelissä, mitä se tuli viime vuonna, niin todella hyvin ja ei silleen tavallaan näyttänyt enää junnulta siellä. Se vertaantui peliltä ihan täysin niin kuin Celebriniin ja Mitchkoviin, jotka kamppaili viime vuoden Calderin voitosta. Joo. Niin se varmasti plus se, että Montreal on, niin kuin Demidov on ympäröity äärimmäisen hyvillä pelaajilla, Joo. joka tukee sitä kanssa. Toi on kuitenkin silti jännä, että Ziv Bajum on niin kuin toisena tuossa listassa. Se on kuitenkin pakki. Joo, ja niin on tuo kolmaskin, mikä on tuo Alexander Nikishin, josta puhutaan tuossa itse asiassa kaikista viimeisimpänä johtuen siitä, että meillä nämä on aika järjestyksessä nämä pelaajat, ja Nikishin varattiin NHL:ään jo vuonna 2020. Joo, taitaa olla tämän kilpailun vanhi. Joo. Mennään sitten viime vuoden, eli 2025 draft-luokkaan, ja siellä tietysti itse oikeutettuna ensimmäisenä pelaajana, kenestä puhutaan, on ensimmäinen varaus Matthew Schaefer, New York Islanders. Hänet poimi ensimmäisenä, vaikka siinä viimeisen vuoden tai parin vuoden aikana oli todella monta eri pelaajaa, jotka kävi siellä niin kuin prospect-listojen kärkipäässä. Muun muassa James Higgins oli pitkään ykkönen ja sitten tippui tyyli, oliko se seiskana, kun se sitten loppujen lopuksi otettiin. On vissiin vähän pienempi kokoinen hyökkääjäksi ja näin, niin se oli yksi niistä syistä. Ja ei välttämättä esimerkiksi U20-kisat mennyt ihan niin hyvin. Tämä Matthew Schaefer, hän loukkaantui siellä, oliko jopa ekassa tai toisessa pelissä, että ei päässyt hirveästi loppujen lopuksi vaikuttamaan siihen Kanadan jengiin, mutta siellähän Kanadan U20-jengillä meni tosi huonosti viime kisoissa ja hävisikö ne muun muassa Latvialle historiallisesti. Kyllä. Tästä on pakko sanoa tästä Matthew Schaeferista, että jos joku haluaa tutustua enemmän mieheen, niin Islandersin some-joukkue on nyt päässyt koirankopista, koska siellä Lula Marillo on työnnetty sivuun GM:n paikalta ja on vähän nuorempaa vertannut siellä päättävissä elimissä, niin on myös annettu sitten lupaa some-tiimille tehdä tuommoinen nykyisin aika muodikas behind the scenes-tyyppinen ohjelma YouTubeen. Ja ensimmäinen jakso käsitteli viime kesän draftia ja siellä pääosassa Matthew Schaefer, jolla kyllä todella traaginen tuo viimeisen parin vuoden taival ennen kuin pääsi tuonne draftiin. Siellä hänen äiti kuoli syöpään 2024 vuoden, oliko helmikuussa, ja ihan vain pari kuukautta aikaisemmin hänen sijaisperheen äiti ja junan alle vissiinkin poliisit oli sanonut, että tahallaan 3 kuukauden sisällä menetti siis 2 aivan äärimmäisen tärkeää henkilöä, jotka oli tukenut tuossa uralla paljon ja hänhän siellä lavalla, kun Gary Bettman hänen nimensä siellä lausui ja sitten se tuli ja laittoi sen Islandersin paidan päälle, niin rupesi itkemään siinä, kun herkistyi. Islanders oli laittanut, kun äiti kuoli rintasyöpään, niin semmoisen pinkin rintasyöpämerkin ja äidin nimikirjaimet siihen paidan rintamukseen ja sitten se antoi suukon sille merkille ja näytti sitten äidille, että täällä ollaan. Tämäkin olisi ollut jotain semmoista, mikä ei Lamorello aikana olisi natsannut ollenkaan tämmöinen tavasta poikkeaminen. Joo.
En tiedä, mitähän mieltä Lullamarella on siitä, että nyt onko se NHL laajuisesti tullut uusi sääntö, että ei tarvi olla puku päällä pelaajalla, kun tullaan Kyllä. peleihin. Se siinä uudessa pelaajayhdistyksen sopimuksessa niin tuli tämmöinen vapaamuotoisempi, että ei enää määritellä, kuinka tullaan hallille. Noin Elias Friedman ja vai olisikohan ollut, no nyt en muista, kuitenkin joku näistä toimittajapodcasteista niin sanoi, että oli tosi outo olla hallilla, koska ennen sä aina tunnistit pelaajat, että ne tulee niin kuin hyvin puettuna kallispuku päällä tai Patrick Laineena niin kuin räväkkäpuku päällä, mutta kuitenkin erottuu. Nyt ne näyttää, niin kuin tulee flip-flopeissa ja shortseissa ja polopaidassa, että se näyttää ihan keltä tahansa niin kuin prosessiin kuuluvalta, että niin kuin se voisi olla ihan kuka tahansa työntekijä. Hankala käydä poimimassa, että hei, haluatko heittää jotkut alkukommentit? Joo, mä kuulen kanssa, oli se Kyle Bukoskes niin, siitä 32 Thoughtsista, joka just sanoi, että kun ennen peliä on odottelemassa siellä pelaajia, niin nyt ei ole semmoista cheat codea, että tunnistaisi ne välttämättä heti siellä. Preseason Matthew Schaeferilla alkanut hyvin odotusten mukaisesti. On pelannut hyvin omassa päässä, on pelannut hyvin hyökkäyspäässä. Joo, ja myös tuossa niin sit kierti highlight. Se oli sitä Philadelphia-pelissä. Niin, Islanders menetti kiekko hyökkäyspäässä. Ja Philadelphian pelaaja lähtee niin läpi ajoa siinä niin keskialueen tuntumassa. Schaeferi polkee sen kiinni keskialueen aikana. Ja se niin millä vauhdilla ja tarmolla se otti sen kiinni ja sitten mailalla koppas selän takaa kiekon pois lavasta. Että siinä niin on silleen, että kun sitten povataan, että sen niin potentiaali yläkatto on siellä Makarin ja Quinn Hughesin tasolla, mutta sillä voisi olla se puolustajan silmä, millä se sitten saattaa niin kuin tavallaan pelaajana mennä sitten ehkä noiden puhtaiden hyökkäävien puolustajien. Siitä tietyllä tavalla tulee Miro Heiskanen mieleen noista peleistä, kun se todella hyvin tulee jalalla ja sitten myös mailalla pelaa äärettömän hyvin puolustussuuntaan. Ja esimerkiksi Matthew Barzal sanoi, että ensimmäisten treenien jälkeen näki, että tästä tulee ihan maailman ykköstason puolustaja. Näin on, ja se ei niinku säikähdä pelaa miesten peliä. Et toki siellä nyt on harjoitus. Preseasonilla on paljon nuoria ja junnuja ja taso on vähän alhaisempi, mutta kyllä se niinku aika hyvää povaa, miltä se näyttää. Joo, ja siitä Matthew Barzalin lausunnosta mulle tuli tosi paljon mieleen Jamie Bennin ja Tyler Seguinin ja heidän lausunnot silloin, kun Miro tuli Dallasiin, että kaikki oli preseasonilla katsonut, että kuka ihme siellä on. Niin, se on niin palmiin näköistä silleen, että niin ei tämä ole mikään junnu. Joo, Miro on se ensimmäinen vaihto NHL:ssä, sen pystyy vaan, onko se toinen vaihto NHL:ssä, pystyy katsomaan YouTubesta. Siellä vetää omassa päässä vähän pysähdysharhautusta ja sitten luistelee kiekon kanssa toiseen päätyyn ja antaa kaverille kentän poikki siitä syötön, josta olisi voinut heti tähän maalin. Joo. Mielenkiintoinen nähdä. Mä toivoisin ja veikkaisin, että pelaa koko kauden tuolla. Kuitenkaan Islanders ei ole nyt missään mestaruusputkessa tai muutenkaan ei ole oikein sellaisia paineita, että pitäisi pärjätä, niin hyvin voisi antaa nytten peliaikaa siellä. Ja vaikuttaa siltä, että olisi valmis pelaamaan tuolla miesten kanssa, että ei, tai toki onhan AHL:ssäkin miehiä, mutta ihan NHL:n puolella vauhtia kaikki riittää. Niin on siinä kuitenkin merkittävä ero AHL ja NHL välillä. Kyllä mä ymmärtäisin, jos se pelaisi vielä kauden alhaalla, koska niin se on kuitenkin potentiaalisesti vielä pystyy kasvamaan.
se niin kuin ei ole vielä niissä raameissa, missä sen kuuluisi olla. Ja se on ehkä tärkeämpää puolustajalle kuin hyökkääjälle. Toki sen vahvuudet on siinä liikkeessä. Et ehkä se ei sen koko niin siihen. Mutta niin pohjimmiltaan kyllä mä ymmärtäisin, jos Islanders olisi silleen, että tiedätkö, me ollaan liigan huonoimpia joukkoja. Sä oot joka pelissä, joka vaihto paineen alla koko ajan. Että niin onko se ympäristö, missä sen niin seuraava askel voisi kuulua ottaa. Joo, vai olisiko, että ollaan yksi kausi nyt niin McKenna-jahdissa ja lähdetään kasaamaan ensi kaudella sitten uutta. Se erohan siinä Miroon esimerkiksi on, että Miro pelasi SM-liigassa, pelasiko parikin kautta ja tekikö se puolustajien tulokkaiden pisteennätyksen tai jonkun vastaavan siellä silloin viimeisellä kaudella, että oli miehiä vastaan isossa roolissa, kun taas Schaefer on pelannut siellä Kanadan junioriliigassa. Enemmän tai vähemmän oma-ikäisten kanssa. Okei. Muuten tuosta kun oli puhetta siitä kasvatusperheestä, niin mun piti ihan katsoa sanakirjasta tai selvittää, että mikä on tämä, kun mä kuulin siitä Schaeferin äidin tarinasta ja siinä sanottiin, että Billet family. Niin mä olin, että onko se asunut tämmöisessä Billet-nimisessä kaupungissa vai että mikä toi sana on, niin se tarkoittaa tuolla Kanadassa niin kuin sijaisperhettä, toi Billet, B-I-L-L-E-T. Semmoinen lätkäpelaajille tarkoitettu sijaisperhe, jossa kun Kanada on iso maa ja paljon myös pikkupaikkakunnalta olevia ihmisiä, niin sitten jos Junnu muuttaa 16-vuotiaana pelaamaan junioriliigaan, niin sitten niitä varten on siellä semmoinen systeemi, jossa on tuommoisia sijaisperheitä, jotka niin kuin pitää huolta siitä Junnun normaalista kotielämästä, tarjoaa semmoisen turvallisen paikan asua ja elää, että ei tarvitse yksinään asua missään asuntolassa tai hotellissa. Ja sitten niille annetaan siitä semmoinen stipendi, joka jonkun verran kattaa niitä kuluja. Kaikkien sijaisperheiden mukaan ei kata ihan kaikkia kuluja, mutta joka tapauksessa siitä saa jonkunlaisen korvauksen. Ja esimerkiksi jos on nuorempia skidejä perheessä, niin ne yleensä on aika fiiliksissä siitä, että siellä on tuommoinen junioritähtipelaaja, koska ne on aika isoja tähtiä Kanadassa noi CHL-pelaajat. Joo, ne on siistejä se paikalliskulttuuri sen joukkueen ympärillä. Joo, kun niissä käy tosiaan 10 000 parhaimmilla paikkakunnilla isoja halleja ja ne on täynnä. Ja kohtuu pienillä paikkakunnilla. Joo. Okei, mennään sitten viime kesän kakkosvaraukseen, eli toiseen ja ainoaseen tuon Schaeferin lisäksi, jotka on alkukaudesta heti merkattu, että ovat mukana joukkueessa jo heti ylhäällä kauden alkaessa, eli Michael Misa, 2025 kesän San Joseen kakkosvaraus. Toi San Joseen junnupuoli on kyllä pelottava ja heitä voisi kyllä jollakin tavalla veikkailla. Sanotaanko nyt vaikka tuossa, mitä siitä nyt yleensä menee 5, 6, 7 vuotta, joissakin tapauksissa jopa 10, jos on joku ihan kärkipäävaraus, mutta heillä nyt on niin paljon enemmän noita kärkipäävarauksia, että olisiko joku 5-6 vuotta, joskus tässä 30 vuoden tienoilla, niin esimerkiksi Montreal Canadiensin kanssa voivat olla finaaleissa aikamoinen parivaljakko. Kyllä, mutta tuossa niin San Josesta, niillähän oli aika sille ideaali tilanne, että nämä Misa ja Schaefer oli ne niin finaalistit drafti aikaa, että kummasta tulee ykkösvaraus. Et ajatus oli se, että no, haluuko Islanders ykköspuolustajan vai haluuko ne ykkössentteri. Et ne voi valita jomman kumman tästä. Et San Josella oli sitten, no me otetaan se mitä jää jäljelle. Joo. Jompikumpi näistä, että se ei ollut silleen, mutta tämä voi olla kyllä, että siinä on Celebrini ja Misa johtamassa ykkös- ja kakkoskenttää, niin se on pelottava uhka. Ja sitten kun siellä on Eklundia ja Will Smithia. Niin joo, ja sitten kun ne sai kuitenkin se ykköspuolustajankin siinä Sam Dickinsonissa. Niin, kyllä. Joka jossain vaiheessa oli projisoituna kakkosvaraukseksi. Joo, että sieltä on tulossa, että
En tiedä Dickinsonista tuleeko se vielä niin tälle kaudelle. Ehkä just silleen sinne playoffien alle, mutta San Jose nyt ei tule kamppailemaan playoff-paikasta. Joka tapauksessa toi niin Mike Rierin draftaaminen on ollut tässä viimeisten vuosien aikana niin aika ja muutenkin työskentely GM-nä. Kyllä San Jose on, niin organisaatio on selkeästi kehittynyt, niillä on semmoinen uusi ilme ja se Erik Karlsson, Brent Burns, unohtui pois sen nimi, että se aika on niin jätetty nyt selkeästi taakse, mutta miten paljon ne on pystynyt niin draftaa noita kypsiä pelaajia, että nuoria, että ne on 18-19-vuotiaita ja silleen, että eikö tuossa ole Tyler Toffoli laituriksi. Joo, menkää hakkaa maalia. Ne tavallaan näyttää sitten mallia noille idän monelle jengille, jossa ei ole uskallettu lähteä ihan täysillä siihen uudelleenrakennukseen, että ollaan jääty semmoiseksi kädenlämpöiseksi keskikerroksen joukkueeksi, jossa ei ikinä päästä sitten draftaamaan tarpeeksi korkealla, mutta ei myöskään olla tarpeeksi huonoja, että sitten päästäisiin draftaamaan korkeammalla ensi vuonna. Että just Detroitit ja ehkä nyt jopa Buffalokin, vaikka Buffalohan on tällä hetkellä NHL nuori joukkue. Mutta tolleen he oli viime vuosikymmenellä siellä Jonas Donskoin aikaan, kun oli nämä edelliset supertähdet, eli Marleut ja Thorntonit ja sitten siinä oli vähän sitä seuraavaakin sukupolvea, eli tämä, mikä nyt oli heillä kapteenina. Maijere ja niin, ja Thomas sitten Hertel. Nyt en muista tämä kanadalainen pelaaja, jolla oli joku nivusvamma, johon se nyt vissiin ura loppuu, joka oli siellä kapteenina. Joo, nimenomaan. He oli siellä ja sitten itse asiassa Donskokin pelasi tosi hyvin. Pääsivät finaaleihin tosi lähelle, että olisi tullut mestaruus, ei tullut, niin sitten aika monen tyhjennys siinä. Ja nyt ollaan sitten kyllä rakentamassa jonkun sortin tulevaisuuden dynastiaa. Joo. Tosiaan Michael Misa, sentteri, tällä hetkellä, jos käy katsomassa Daily Faceoffista San Jose Sharksin ensi vuoden kokoonpanoa, niin siellä on kakkosketjun sentteriksi laitettu. Eli heillä on ykkös- ja kakkosentterit 19- ja 18-vuotiaat tällä hetkellä. Kyllä. Toi on kyllä viime vuonna Misa pelaa tämmöisen Saginaw Spirit joukkueessa. 65 peliä, 134 pistettä. Joo. 62 maalia, 72 maalia johtanutta syöttöä. Yeah. Siitä sanottiin, että yksi syistä, minkä takia se ei ollut ykkösvaraus, oli se, että häntä ei huolittu Kanadan U20-maajoukkueeseen tuonne MM-kisoihin. Sitä hän kyllä aivan älyttömästi kritisoitiin sitä joukkueen rakentamista. Kyllä. Ja tosi huonostihan se menikin. Joo, se on vähän Kanadalla tapana, että ne antaa sille veteraaniudelle paljon arvoa. Et junnulla on tosi hankala päästä mukaan siihen. Et Steve Dangle puhuu nyt ihan vaan lähden vähän tangentilla, mutta Steve Dangle ja nämä puhuu MM-kisojen aikaa just siitä, että kun Sidney Crosby oli 18-vuotias, niin sieltä niin jääkiekkoliitosta Kanadasta ja niin Kanadan jääkiekkofaneista löytyi niitä, jotka on silleen, että ei me voida ottaa tuon niin 18-vuotiasta. Mutta se on Sidney Crosby. Ei me voida ottaa sitä, koska se on niin nuori. Se ei ole ihan täysin vissiin vieläkään karissut pois siitä. Joo. Siellä varmaan ylivoimalla sitten Celebrinin kanssa samaan aikaan jäällä jossain vaiheessa ainakin kautta. On, vois kuvitella, että se on merkattu, että se pystyy pelaamaan niin kuin laiturinakin. Että siinähän on sitten mahdollista, että pelaako Celebrinin laidassa sitten Toffolin tai Will Smithin kanssa, mutta sen scouting-raportissa lukee, että se, kun kantaa kiekkoa, niin se vetää todella hyvin east to west, eli semmoista niin kuin
poikittaisliikettä ja osaa mennä ristiin oman joukkueen pelaajien reittien kanssa, joka sitten vaikeuttaa sitä puolustamista, koska siinä tulee semmoisia luonnollisia blokkeja ja myös osaa syöttää sieltä vastustajan mailan ja luistimien välistä, että vaikka vastustaja olisi hyvin sijoittunut, niin häntä vastaan on hirmu hankala pelata, koska sillä on semmoista luontaista hoki-älykkyyttä. Joo, kuulostaa ihan kelpo pelaajalle. Ja oli tosiaan siellä viime kaudella OHL:ssä Saginaw Spiritin kapteeni. No siinä on käsitelty viime kesän draft-luokka, jossa nämä 2 huipputähteä, joista luultavasti tulee ihan NHL:n ykköskerroksen pelaajia muutaman vuoden päästä. Loput sitten ehkä jossain vaiheessa viime vuodelta saattaa muutama pelaaja saada pelipaikan tänäkin vuonna jo tuolla NHL:ssä, mutta loput kasvaa. Esimerkiksi tämä James Higgins, joka tuossa mainittiin aikaisemmin, niin pelaa Bostonin yliopistossa muistaakseni vielä 1 kauden ja sitten Porter Martone, joka oli siinä häntä edellä valittiin 6. muistaakseni Philadelphia, niin pelaa myös NCAA:ssa 1 kauden. Niin, tässä on myös se, että monet yliopistopelaajat haluaa vaan pelaa sen, koska niiden yliopisto kestää vielä joko vuoden tai 2. Että okei, no jos pelaan vuoden tai 2 täällä pidempään, niin saan sen tutkintoni tässä samalla. Niin, joo, siellähän valintakysymyksiä. Hirmu vähän pelejä siellä yliopistossa, ne pelaa yli alle 40 peliä, mutta se etu siinä tavallaan on, että siellä oliko se 27 se yläikäraja tai joku vastaava, että siellä on jo vähän isompi kokoisia pelaajia, joita vastaan voi pelata verrattuna siihen, että pelaisi Kanadan junioriliigassa, missä saa pelata vissiin 20-vuotiaaksi asti. Joo, että siellä on ikäraja. Nythän sinne on tullut iso sääntömuutos. Ennen oli niin, että Kanadan junioriliigasta ei saanut siirtyä NCAAhan, mutta nyt saa. Se nähtiin niin, että jos olet pelannut jo siellä Kanadan junioriliigassa CHL:ssä, niin tavallaan sun amatööristatus on mennyt ja sitten et enää saa pelata NCAAssa, joka on tavallaan amatööriliiga. Mutta nyt muun muassa sitten tämä ensi kesän ylivoimainen ykkösprojektoitu pelaaja McKennahan siirtyi sieltä Medicine Hat Tigersista tonne, olikohan Penn State vai minnekä nyt siirtykään? Penn State tuli mullekin ekana mieleen. Taisi netota jonkun noin melkein $1 miljoonaa allekirjoitusbonuksia, että niin sainasi sinne yliopistoon. Joo, siinäkin on uusi sääntö. Yliopistojen rahan käyttö on myös hyvin erilaista, mitä kansalliset jääkiekkoliigat tai pienet yksityiset liigat pystyy niin, koska sinne kanssa tuli jonkunlainen uusi sääntö, jossa nyt niille saa antaa niille pelaajille jonkunlaisia bonuksia ja tuommoisia, koska ennen siellä ei saanut antaa edes lounasta. Niin, ei mitään palkkoja. Palkka ei kai vieläkään ole niin kuin sallittua, mutta se, että ne saa niin kuin esimerkiksi näistä, siitä, että ne myy sen niiden likenessin niin, eli siis esimerkiksi niin videopeleihin nimen ja naaman, niin ne saa siitä sen korvauksen, mikä ennen maksettiin kouluille. Joo. Mutta se, että ne niin saa sen allekirjoitusbonuksen, niin se on kai tällä hetkellä että se heidän palkka. Tosi monessa Jenkki-osavaltiossa kaikkein parhaiten palkattu osavaltiolla työskentelevä henkilö on sen osavaltion yliopiston jalkapallovalmentaja, joka tienaa tyyliin 10 miljoonaa kaudessa. Kyllä, ja valmentajien kesken se melkein himotuimmat pestit. Joo. No sitten mennään kesän 2024 draftiin, josta ykköspelaaja on jo pelannut, eli siis Macklin Celebrini täyden kauden NHL:ssä, 2. draftattu vähän ehkä jopa semmoiselle tiukemmallekin lätkäfanille ei niin tuttu nimi Artyom Levshunov. Chicago Blackhawks varasi hänet 2. valkovenäläinen puolustaja, järkelemäinen 188, pitkä ja 95 kiloa, hyvin hyökkäävä, siis isokokoinen, mutta silti hyökkäävä puolustaja, osaa luistella hyvin
Jesse on kirjoittanut tänne, että Elite Prospectin kuvauksesta tulee mieleen Miro Heiskanen, eli kahteen suuntaan pelaava, ei puolustuspäätä unohtava pakki. Ei, ja just sitä, että se liikkuu hyvin ja niin kuin näkee sen kentän, osaa lukea sitä peliä ja tilannetta. Joo, ja vaikka on valko-venäläinen, niin luultavasti Lontoon puhuminen jo onnistuu, koska hän on pelannut Jenkeissä jo vaikka kuinka monta vuotta. Muun muassa USHL kaudella 2022-2023, siellä 62 peliä, 42 pistettä. Sitten seuraavalla kaudella Michigan State Universityssä 38 peliä, 35 pistettä, mikä on oikeasti todella hyvä numero, koska siellä ei nekään niin kuin superhyökkäät yleensä tee mitään niin kuin 4 pistettä per peli. Mm. Ja sitten viime kaudella Chicago Blackhawksissa 18 peliä, 6 syöttöpistettä, 8 jäähyminuuttia ja -13. Suurimman osan kaudesta pelasi kuitenkin AHL:ssä Rockford Icehawksissa, jossa 52 peliä, 5 maalia ja 17 maalin johtanutta syöttöä, 59 jäähyminuuttia ja tasan 0 plus-miinus tilasto. Aika kova prospekti tonne Chicago Blackhawksin takalinjoille, eli siellä on Bedardin kanssa toinenkin todella lupaava nuori pelaaja. Tämä on, niin kuin, jos nyt verrataan tämmöiseen noin suurin piirtein samassa aikaikkunassa olevaa rebuildia sinne San Joseeseen, niin mä muistan, että viime vuonna jo Lepshunovia odotettiin, että se pelaisi enemmän NHL:ssä, mutta se päätettiin jättää kuitenkin AHL:n puolelle pääasiassa. Niin tällä hetkellä se nyt on merkattu Chicagon mukaan ja toivoisin ehkä jopa jo hiljalleen, että se niin kuin Chicago rupeisi ottaa askeleet eteenpäin ja tämä, että ne niin kuin saa heidän drafteja pelaamaan, niin on yksi askel eteenpäin. Joo, kolmospakkipariin Wyatt Keisarin kanssa täällä merkattu. Otetaan muistutuksena toi Chicagon muut puolustajat on Alex Vlasic ja Connor Murphy, ja sitten kakkospakkiparissa on Ethan Del Mastro ja Sam Rinzel, ainakin nytten training campin aikana. Tämä on päivitetty tänään tämä lista. Suomalaisestahan Chicagossa on Teuvo Teräväinen, joka on kakkosketjussa tällä hetkellä merkattu Frank Nazarin ja Tyler Bertuzin kanssa. Ihan hyvä ketju. Nazarillehan annettiin tuossa iso sopimus kesällä. Oliko tyyli, että niin kuin enemmän miljoonia siinä sopimuksessa, kun hänellä on pelejä vyön alla? Joo, 6,6 miljoonaa. Ja se on myös, että se on heidän omia varauksia, joka niin pitää saada. Ja siis 8 vuotta. Niin. Että se niin kuin 7 vuotta. 7 vuotta, okei. Okay. Ja hänellä ei kuitenkaan NHL-pelejä ole vyöllä vielä ihan hirveästi. 21. Joo. 54. Joo, eli suunnilleen yhtä monta miljoonaa tuli tilipussiin kuin NHL-pelejä. Kyllä. Veikkaatko, että on parempi kuin San Jose tällä kaudella? Chicago? Joo. En. Tässä just mulla on niiden Puckpedia-sopimukset auki, että ketä niillä on niin täällä. Niillä on muutaman 10 000 vaille 17 miljoonaa palkkakatossa tyhjää tilaa. Niillä ei ole Spencer Knight on nyt siinä sopimus. Ei ole mitään niin kuin loukkaantumisia. Niillä on 2 ykköskierroksen varausta ensi vuodelle. 3 kakkoskierroksen varausta. Siis kun katsoo tätä jengiä, mikä tämä Andre Burakovsky, Bertuzzi, Teräväinen, Nick Foligno. Niin kaikki on ihan ok kolmoskentän jätkiä tänä päivänä. Joo, Bedard aika yksin jää tavallaan. Niin, että täällä ei niinku ole vieläkään ole muuta kuin Bedard ja Nazar, jotka on niitä tulevaisuuden seuraava askeleen tai niinku seuraava
no niin, seuraava askeleen Black Hawkeja. Niin sillä toi Levshunov on nyt tosi kova, että se pääsee sinne edes vähän niin kuin luomaan sitä uutta joukkuetta. Ja kaikki, ketkä viime kaudella kritisoi Bedardia, niin sieltä voi käydä katsomassa sitä Bedardin draftiluokkaa, että minkälaisia esityksiä on koko muu luokka näyttänyt. Olikohan niin, että tänne me jonnekin sen kirjoitinkin, siitä Bedardin luokasta 19 pelaajaa on pelannut NHL:ssä ylipäätään vasta ja vain 6 pelaajaa on pelannut yli 10 peliä. Bedard 150 peliä, 45 maalia, 83 maalia johtanutta syöttöä, 128 pistettä. Seuraavaksi eniten on Buffalo Sabresin Zach Bensonilla, jolla on 58 pistettä. Et hän on niinku aivan tuolla, eikö itse asiassa Fantillilla on 81 pistettä, mutta siis silti aivan omissa lukemissaan. Niin ei täällä on niinku Leo Carson, Adam Fantilli ja Connor Bedard. Nämä on ollut semmoisia, jotka on niinku, ne oli viime kaudella jo avainpelaajia omissa joukkueissaan. Joo. Mitchkov ja Will Smith pelasi viime kaudella niinku ensimmäisen oma oikein kautensa. Joo, ja Mitchkovillakin kuitenkin oli siellä esimerkiksi Kanadan maajoukkueessa pelanneita pelaajia ympärillä. Niin. Vaikka nyt ei Philadelphiakaan mikään ihan huippujoukkue ole, niin kyllä siellä nyt silti paljon paremmat ketjukaverit ole, kun tämä Bedardi joutuu siellä pelaamaan muun muassa Folignon tai jonkun muiden kanssa. Kyllä, että kyllä Bedardi tekee ihan hyvää tulosta. Se tietysti se tuli hirveässä hypeessä, niin siinä oli häntä ennen ollut iso liuta, isoja ykkösvarauksia, McDavidit ja Eikelit ja Matthewsit ja niin se ykköskierroksen tai niin se ykkösvarauksen mielikuva oli ehkä vähän sitten. Jätkä on ollut 15-vuotiaasta asti suurennuslasi alla, että sinä olet ykkösvaraus. Näin tässä tulee käymään. Niin sitten sen olisi pitänyt olla niin kuin heti viemässä Chicago-mestaruuteen jollain ilmeellä. Joo, kuitenkin esimerkiksi kun Sydney tuli sinne, niin siellä oli Fleury ja sitten Malkin, joiden kanssa ja itse asiassa vielä Mario Lemieux pelaamassa siinä niin kuin uran viimeisiä pelejä, että vähän eri tason miehet siinä ympärillä. Niin, että jos siellä olisi Patrick Kane ja Jonathan Toews ollut silloin vielä pelaamassa, kun Bedard tuli, niin se paine olisi ehkä vähän jakautunut tasaisemmin. Se kritiikki ei olisi ollut ehkä ihan niin julmaa ja Bedardi olisi päässyt opettelemaan peliä ehkä vähän positiivisemmassa ympäristössä, mutta aika kova on semmoista aika hyvin kuitenkin duunissa tehnyt ja ei ainakaan vaikuta siltä, että fanien ja kansalaisten mielipide hirveästi hetkauttaisi. Joo, ja voisi kuvitella, että se tuosta vaan paranee, että hänestä tulee aivan selkeästi piste per pelipelaaja, kunhan vähän joukkue siinä ympärillä parantuu ja itse asiassa enemmänkin varmaan. Jos pitäisi veikata, niin veikkaan, että Chicago menee kuitenkin enemmän Montrealin suuntaan uudelleen rakennuksessaan kuin Buffalon suuntaan. Niillä tuskin menee 15 vuotta tai 14 vuotta, että ne on playoffeissa. Joo, ja ei varmaan kaupata samalla tavalla esimerkiksi Bedardia pois, kun Buffalo on kaupannut sieltä montakin niitä ykkösvarauksia pois. Jos näin tarvii tehdä, niin sitten siinä saattaa mennä 15 vuotta. No sitten Montreal Canadiens pelaaja Ivan Demidov, vuoden 2024 Montrealin vitosvaraus. Muistan silloin nähneeni niitä draft-kesän videoita, jossa häneltä kysyttiin haastattelussa, että jos olet vielä vapaana 5. kun me varataan, niin pitäisikö meidän ottaa sut, ja hyvin niin se varmasti oli sitä mieltä, että todellakin kannattaa. Että siinä saattoi vähän käydä niin, että Montrealilla kävi tuuri, että moni joukkue ei uskaltanut ottaa venäläistä pelaajaa, kun niissä saattaa olla se, että ei sitten tulekaan tyyli 5 vuoteen
tonne pelaamaan. Demidov nyt tuli nopeammin kuin oli ajateltu, vaikka hänellähän olisi vissiin ollut vielä sopimusta jäljellä tuolla Pietarin SKAn kanssa. Viime kaudella jo hirveän hypen saattelemana kehiin ja pelasi Montreal Canadiensissa 2 runkosarjapeliä, jossa tehot 1+1, playoffeissa 5 peliä 0+2 tehot. Jesse tosiaan meidän tonne Instagramiin jako muistaakseni viime kaudelta yhden klipin, jossa se painaa kulmassa kiekkoa, pitää kiekkoa ja peippailee puolustajia ja menee siitä maalin taakse ja vetää niin kuin oman selän takaa rystyllä maalikehikon kautta kiekon niin kuin tarkoituksella itselleen sillä, että siinä on pakki vielä välissä ja laittaa pakin siitä kebab-kioskille ja jättää. Kirjaimellisesti mahalle jäälle. Joo. Se oli muistaakseni 184 pitkä, että se ei super pitkä ole, mutta se painaa jo niin kuin 90 kiloa, vaan oliko jopa enemmän, että se on niin kuin voimakas sälli ja nopea, fiksu, ei ole yhtään yllättävää, että on Calder, tai ykkössuosikki Calder-palkinnon voittajaksi. Ei kyllä. Tosiaan ympäristö, missä Demidov pääsee nyt kehittymään, niin on varmaan, jos ei paras, niin yksi parhaista nuorisojoukkueista. Kaikesta päätellen Martin Saint-Louis on ihan huikea niin käsittelee ton ikäisiä ja niin auttaa niitä kehittymään pelaajina. Ja se organisaatio tukee ilmeisesti sitä nyt tosi hyvin, joka antaisi silleen, että niin Demidov tulee ottaa askeleet eteenpäin. Ja siitä Demidovista pitää vielä sanoa se, viime vuonnakin jo muistaakseni on maininnut jossain jaksossa, että se jo nyt puhuu englantia. Se puhuu jo silloin draftin aikaan, että se on siihen panostanut, että on ollut tiedossa, että tulee lähtö NHL:ään ja tosi moni venäläinen pelaaja, kun ne tulee NHL, niin niillä tarvii olla tulkki siellä, että pystyy esimerkiksi päävalmentajan kanssa puhumaan, niin kuin esimerkiksi vissiin Mitchkovilla oli tuon Tortorellan kanssa joku tulkki siinä välissä ja senkin hommattiin vähän venäläisiä pelaajia, että olisi joku, jonka kanssa jutella siellä penkillä. Niin Demidovilla ei ole samanlaista, että puhuu vähintään yhtä hyvin kuin nuo suomalaiset pelaajat, kun menee ja itse asiassa paremmin kuin moni noista suomalaisista pelaajista. Eihän tuommoiset 18-19-vuotiaat jätkät, vaikka ne nyt puhuisikin sitä samaa kieltä, niin yleensä aika hiljaisiahan ne on siellä, kun 30-vuotiaat jätkät heittää jerryä kopissa, niin siinä vähän jää jalkoihin tuommoiset nuoremmat sällit. Se ehkä nyt on osittain se Montrealin vahvuus, että ne ei ole hirveästi vanhempia. Että siellä on muutama 30, mutta nämä on pääasiassa, hyökkäissä Brandon Gallagher on ainoa yli 30, on siellä Josh Anderson, 2 yli 30 ja puolustuksessa on 1. Se ehkä vähän helpottaa lisää sitä sisään tulemista, että se tuntuu enemmän semmoiselta omalta jengiltä. Joo, ja päästään yhdessä kasvamaan. Niin, tämä on meidän joukkue, me kasvetaan, me mennään sinne mestarouteen. Okei, vieläkö olisi Demidovista ja Montrealista jotain ennen kuin siirrytään Minnesota Wildiin? Ei, se on ne kertoimet Calder listassa puhuu paljon siitä Demidovin odotuksista ja tasosta. Joo. No sitten jo tuossa aikaisemmin mainittu yhdysvaltalaispelaaja Ziv Bayum, jota tosi moni ekspertti veikkasi viime vuonna U20-kisojen parhaaksi pelaajaksi. Ei tainnut lopulta valinta siihen sattua, koska sieltä vähän ehkä yllättäen Cole Hudson muistaakseni valittiin parhaaksi pelaajaksi, kun veti ihan himoturnauksen vähän nuorempana. Tekikö finaalien voittomaali? Joo, ja olisiko tehnyt jonkun pisteennätyksen. Niin,
Ihan taisi mennä oikeaan paikkaan. University of Denverissä pelasi viime kaudella 41 peliä, 49 pistettä ja vaan 44 jäähyminuuttia. Ei runkosarjapelejä, mutta pudotuspeleissä sitten NHL sen 4 peliä. 1 syöttöpiste, 4 jäähyminuuttia ja 1 verran jäi Pakkaselle kun he siellä Vegasille, kun ne sitten hävisi. Mutta taas kerran ihan täysin valmis tai silleen valmis pelaamaan. Vielä on kehittymisen varaa ja niin kuin kasvaa pelaajana, mutta lähtötaso on ihan täysin varmaan 2-3 pakkipari tasolla. Joo, mä muistelisin, että oli 3 pakkipariin sorvattu. Eikö itse asiassa 2. Siellä on Jacob Middleton ja Brock Faber ykkösparissa ja sitten kakkosparissa on Steve Byum ja Jared Spurgeon. 3. Carson Lambos ja Zach Bogosian. Luultavasti ihan hyvin tulee peliaikaa siellä. Todennäköisesti varmaan ylivoimaa voisi kuvitella, että ei ehkä vakinaama, mutta ainakin tällä hetkellä on tuonne ykkösylivoimaan vasemmalle puolelle ainoaksi pakiksi sorvattu. Okay. Siellä on Kirill Kaprizov oikealla puolella pyörittämässä. Mielenkiintoinen pelaaja ja mukava nähdä, että miten menee koko jengillä toi kausi, koska viime vuonna olivat alkuvuodesta aivan ylivoimainen yllättäjä Washington Capitalsin kanssa. Koko NHL:ssä olivat 2 parasta joukkuetta todella pitkälle ja sitten kun Kaprizov loukkaantui, niin sitten se vähän rysähti se heidänkin kone sieltä alempiin ilmoihin, mutta ne oli siis tosiaan alkukaudella siellä pelasi maalivahdit hyvin, pakit hyvin ja Kaprizov ja kumppanit lappu maaleja. Ne ei ikinä ihan älyttömästi tehnyt maaleja, koska ei siellä paljon muita ollut kuin Kaprizov, joka niitä pystyi tekemään, mutta niitä vastaan ei pystynyt kukaan tekemään maaleja. Kyllä. Siitä paljon riippuu, että miten menee toi Steve Byuminkin kausi, että miten koko muu jengi pelaa. Kyllä, se jengi nyt on Kaprizovin takia paljon seurannassa, että mitä siellä tapahtuu. Ja se nyt varmasti tuo ylimääräistä painetta. No. Joo, Kaprizovista voi tulla maailman parhaiten palkattu jääkiekkoilija, koska moni ennustaa, että Connor McDavid tekisi niin sanotusti Sidney Crosbyt ja ei ottaisi sieltä niin paljon hynaa kuin voisi, jotta sitten riittäisi vähän niillekin muille pelaajille sitä palkkaa, että saisi rakennettua sinne hyvän mestarijoukkueen, mutta siitähän tuo nähdään. Sitten seuraavaksi Steve Byum siis oli vuoden 2024 Minnesotan 12 varaus, niin saman vuoden 23 numerolla varattu Gabe Perreault New York Rangersiin ja pelasiko se siellä viime vuonna muutaman pelin, 5 peliä? Joo, käväs kokeilemassa, mutta pääasiassa oli AHL:n puolella. Joo. Ja ihan niitä ykköspelaajia siinä Jenkkien mestaruuden voittaneessa U20-joukkueessa pelasi siellä muistaakseni Ryan Leonardin kanssa tai James Higginsin kanssa samassa ketjussa ja kyllä oli niin kuin dominoiva pelaaja. Hyvä luistelemaan. Joo, ja niin kuin Elite Prospecti Draft Guide jos puhuu nyt, että tämä on silleen harvinainen. Se on äärimmäisen hyvä pelintekijä ja se on äärimmäisen hyvä niin kuin maalintekijä. Että se on tämmöinen double threat. Se on 180 senttinen. Että se on silleen tämän päivän NHL:ssä aika siellä niin kuin lyhyessä päässä. Niin tämä voi olla, että minkä takia se ei vielä viime kaudella niin kuin ottanut sen suurempaa roolia. Ja no, Rangersin viime kausi oli mitä oli, niin just se, että kannattaako sinne ottaa sitten junnu ottaa joka ilta turpaan, niin toinen ihan hyvä kysymys. Mutta tällä kaudella todennäköisesti tulee olemaan ihan niin kuin vakinaama Rangersin mukana. Ja tämä, että kun Rangersillä nyt ei ole enää
kilpailuikkunaa hirveän montaa vuotta jäljellä. Niin tämä tulee hyvin todennäköisesti olemaan, että siellä on seuraavassa Rangers-joukkueessa on Koreassa Lafreniere, Perreault ja Shesterkin. Siinä on ne rakennuspalaset. Toisen polven NHL-kiekkoilija isä oli Yannick Perreault, joka pelasi muun muassa Toronto Maple Leafsissä ja Montreal Canadiensissa ja sitten lopetti vuonna 2007-2008 kaudella Chicago Blackhawksissa. Oli sentteri saman pituinen kuin poikansa vuoden 1991 kolmoskierroksen 47 varaus. Mutta pitkän uransa pelasi tuolta ihan 90-luvun puolesta välistä sinne 2000-luvun puolen välin paremmalle puolelle. Ihan niin. Joo. Okei. Siinä oli vuoden 2024 draft classin mielenkiintoisimmat pelaajat. Ja sitten siirrytään edellisen vuoden eli 2023 tämän Bedardin draft classin pariin, josta siis tosiaan on vasta 19 pelaajaa pelannut NHL:ssä ja loput odottaa sinne tuloa tai ainakin vielä pelaa tulokastatuksella. Ja tämä aikaisemmin mainittu Perreaultin joukkuekaveri Washington Capitalsin 8-varaus kesältä 2023 Ryan Leonard on ensimmäisenä täällä käsittelyssä. On semmoinen ehkä tulevaisuuden Brad Marchand-tyyppinen pelaaja, joka ärsyttää kaikkia muita vastustajia ja ehkä jopa osaa omankin joukkueen pelaajista. Jos Ryan Leonardista tulee vakikasvo Washingtoniin, että se on niiden tulevaisuus. Sieltä löytyy pukukopista muuan Tom Wilson, josta ottaa paljon hyvää roolimallia ja esikuvaa oppia sitten. Pelityylit on vähän samanlaiset. Rottailu maistuu ja voittamisen eteen ollaan valmiita tekemään käytännössä mitä vaan. Joo, jos en väärin muista, niin oli sen U20-joukkueen kapteeni. Kyllä. Ja tosi paljon muun muassa kanadalaiset valitti siitä sen stylista ja siitä sen käytöksestä ja oli, että ei ole kapteenille sopivaa käyttäytymistä tuommoinen, mutta se on tosiaan niin voittamisen perään, että ihan tekee mitä tahansa. Eikä siinä on niin kuin itse kanssa siinä leirissä, että ei maistu. Mä en kannata semmoista pelityyliä. Mutta jos sä oot hyvä siinä, niin enhän mä voi niin kuin jättää sitä niin kuin huomiota. Joo. Sitten nostetaan hattua, kun hatun nosto on aiheellinen. Joo. Jos siellä lähtee hyvään liitoon taas jengi, niin voisi olla semmoinen musta hevonen haastamaan tuota Demidovia siellä Calder-taistelussa. Toki Washingtonissa on aika paljon noita hyökkääjiä, että siis siellä peliajan saaminen on vähän hankalampaa kuin monessa muussa joukkueessa. Se on, niin kuin Washington on vaikea joukkue arvioida. Tässä kun nyt on muutaman viikon tätä ennakointia hiljalleen koittanut mielessään valmistella, niin se viime kausi hämmentää sitä kuvaa aika paljon. Mutta just se, että jos ne on silleen, että no okei, että tämä nyt ei ole ehkä semmoinen kausi, että meidän kannattaa jahdata mitään muuta kuin oville mahdollisimman paljon kaulaa ennätykseen, ehkä 900 rikki. Niin mikä jottei. Leonard osoitti kuitenkin viime kauden aikana, että se pystyy pelaamaan. Että sen ei niin kuin, silleen tarvitse lähteä kasvamaan, vaan se pystyy kasvamaan siinä joukkueessa. Ja ei siinäkään mielessä ei tarvitse lähteä kasvamaan, että tällä hetkellä on ketjukaveriksi sorvattu tuonne Aleksei Protasta, joka on semmoinen parimetrinen sälli. Että. Kyllä, ne voi olla häijyparivaljakko, kun ne vastustajan maali eteen tulee hämmentää. Mutta niin joo, että jos lähtee Washingtonilla rullaamaan ja Leonard saa niin kuin
peli kehittyy ja pääsee mukaan siihen Washingtonin peliin ja koko liigan peliin, niin totta kai. En yllätys, jos hakkaisi 30 maalia ja 30 syöttöä. Joo, semmoinen 60 pistettä on todella kova tulokkaalle. Mitchkov muistaakseni viime kaudella teki just sen 60 pistettä ja tekikö Celebrini 70? Olisiko ollut 72 tai jotakin semmoista. On siis Ryan Leonard tällä hetkellä Daily Face-Offin sivuilla laitettu Washington Capitalsin kakkosketjuun oikealle laidalle. Siellä vasemmalla laidalla jo äsken mainittu Aliaksei Protas ja keskellä Pierre-Luc Dubois. Duboisilla oli viime vuonna todella hyvä kausi kaikista skeptikoista riippumatta. Losissa ei lähtenyt ja ei ole lähtenyt oikeastaan missään muuallakaan vielä, mutta sitten nyt jotenkin vaikutti siltä, että asenne muuttunut ja valmentajan kanssa menee ajatukset yhteen. Jännä nähdä, että vieläkö kestää toista kautta putkeen, mutta Duboishan on kanssa kyllä valittu siellä suunnilleen noitten Laineen ja noitten kanssa siellä. Neljäntenä Laineen jälkeen. Joo, ja siinä oli Laine, Pulju ja sitten tämä. Tämä valittiin Laineen jälkeen, eli kolmantena. Kolmantena, niin. Siellä siis ykkösketjussa Ovechkin, Strome ja Anthony Beauvillier. Mä veikkaan, että ei ole ihan samanlainen ennätyksen jahtamiskausi enää kuin viime vuonna. Viime vuonna oli siis niin kuin NHL:n organisaationa kaikkein merkittävin juttu käytännössä niin pitkään, kunnes se Ovechkin sai sen. Että sitä hehkutettiin kyllä niin kuin ihan joka puolella ja NHL-nettisivuilla oli laskurit, että milloin se tulee se 894 maali ja sieltähän se tuli. Toki ehkä nyt se 900, kun kukaan sitä ikinä ei ole ennen rikkonut, niin on varmasti jonkunlainen, mutta veikkaisin, että enemmän heillä painaa vaakakupissa se, että nyt kun on mahdollisesti Ovechkinin viimeinen kausi, niin saataisiin päästyä mahdollisimman pitkälle. Se voisi olla. Ja tämä joukkue nyt ei ole muuttunut hirveästi viime kaudesta, mutta ennakot on sitten ennakkoaikaa. Joo. Jatketaan vuoden 2023, siis 2023 ensimmäisen kierroksen Detroitin varauksen numero 17. Onko jopa ensimmäinen eurooppalainen pelaaja, jota käsitellään tänään? Axel Sandin Pellikka, eli juniorikruunupaitojen kapteeni sieltä U20-kisoista. Hyvin moderni puolustaja, josta voisi tulla semmoinen uusi ruotsalainen Quinn Hughes tai Cale Makar-tyyppinen. En ole ihan varma, minkä kokoinen on, ei hirmu iso, eli myöskin sitä linjaa. Todella hyvin kiekkoa liikuttaa viivassa, osaa tosi hyvin heittää maalille ja vissiin puolustuspäässäkin ihan ok. Joo, mutta kai se, niin kuin, siellä oli muuten Levshunov, valko-venäläinen, toinen eurooppalainen. Niin, totta. Mutta joo. Vähän, minusta Sandin Pellikka oli kanssa vähän jo viime kaudella silleen, että olisiko noussut pelaamaan Red Wingsin mukaan, mutta joo. Pelasi pääasiassa Ruotsissa viime kaudella ja 2 peliä Grand Rapids Griffinsin mukana. 5 peliä, 3 peliä playoffeissa. Ei ole kyllä siellä yhden syötön saanut aikaa. Tälle kaudelle on vielä laitettu Grand Rapids Griffinsin mukaan, mutta kyllä mä veikkaisin, että tämä on yksi niistä pelaajia, joka tulee sitten kauden loppuun Detroitin mukaan. Ja todennäköisesti jos loukkaantumisia tapahtuu, niin on niitä ensimmäisiä ylösnostettavia paikkauksia. Mutta kyllä niin kuin Detroit tarvitsisi tämän tyylistä pelaajaa nyt sinne lisää hyökkäyspainetta ja auttaa siinä maalin tekemisessä. Siellä U20-kisoissa teki 7 ottelussa 4+6 tehot, eli 10 pistettä yhteensä. Kyllä. Ja ihan niin kuin kaiken kaikkiaan Ruotsin U20-joukkueessa pelasi
12 peliä, niin kaikki turnaukset mukaan lukien, niin 13 pinnaa. Joo, ja oli siis kapteeni. Pinnaa, niin, kyllä. Niin, kyllä tässä on paljon potentiaalia tosiaan olla ehkä just se yläkatto voisi olla siellä Quinn Hughesin ja näiden tasolla, mutta kyllä nyt vaan niin Detroitille 20 maalia lisää kauteen, niin tekisi niille hyvää. Joo. Hypätään sitten vuoden 2020 draftiin ja Alexander Nikishiniin, joka siis kolmoskierroksen varaus numero 69, mutta siitä huolimatta, jos katsoo vedonlyöntien tai siis vedonlyöjien veikkauksia, niin kolmanneksi pienemmät kertoimet Calderin voittajaksi. Mitä ihmettä? No sitä ihmettä, että Nikishin on pelannut KHL vuodesta siis 19-20 kautta, siis KHL siellä 888 pelissä 177 pistettä. Oli jo kaudella 23-24 ja 24-25 Pietarin SKA:n kapteeni, pakki, eli sitä myöten noi tehot on suht hyviä. Muun muassa sillä ekalla kaudella, millä oli kapteeni, niin 67 peliä, 56 tehopistettä, viime vuonna 61 peliä, 46 tehopistettä. Järkälemäinen 192 senttiä, 98 kiloa ja silti pystyy tekemään paljon pisteitä. Merkattu tonne Carolinan 3. pakkipariin. Just semmoista kokoa, mitä Carolina tarviaa, kun siellä on aika pieniä nuo hyökkäjät. Joo, mä luulen, että se selittää paljon sitä Nikishinin sijoitusta tuossa Calder-kisassa, että se pelaa Carolinassa. Että se on niinku näistä kaikista kilpailukykyisin joukkue. Joo, ja tietysti se, että hän on 24-vuotias ja pelannut 6 vuotta miesten sarjaa. Että pisteiden tekeminen ei ole niin millään lailla uusi juttu, että hoituu kyllä. Niin. Ja minusta pelasi viime vuonna, ei minusta tehnyt hirveästi pisteitä, aukeaa tuo sivu. Joo, ei kyllä tehnyt yhtään pistettä Carolinan mukana. Ei pelannut runkosarjaa, mutta playoffeissa 4 peliä ja 1 piste. Niin kyllä. Mutta silleen, että taas pysyy peliin mukana, ei varmaan voisi kuvitella, että jos hyvin menee, niin nousee Carolinan kakkospakkipari. En tiedä, jos sulla on se auki siinä, niin ketään siellä on tuossa pakkiparissa tällä hetkellä. Katsotaan tuolta. Siellä on Chatfieldi, Jacob Slavin ja Sean Walker on se ykköspakkipari, Keandre Miller, Jalen Chatfield kakkospakkipari ja kolmosessa Alexander Nikishin ja Shane Gostisbehere. Tämä on aika pätevä kuusi puolustajaa. Niin on. Silleen, että jos me puhutaan noin yleisesti niin ykkös-, kakkos-, kolmospakkipareista, niin niiden peliajat, mitä ne klassisesti on, niin ei välttämättä tule merkitsee Carolinan kanssa ihan samaa. Et mä luulen, että nämä 3 paria tulee pelaa aika tasaisia peliaikoja. Joo, ja kyllähän sekin jotain kertoo, että jos katsoo noita heidän tämän hetken ylivoimaryhmityksiä, niin ykkösylivoiman pakkina on oikealla puolella Shane Gostisbehere, ainut pakki koko tuossa viisikossa, ja sitten kakkospakkipari, tai siis kakkosylivoima tuossa yksikössä on Alexander Nikishin siellä oikealla puolella. Eli siis kolmospakkiparin sällit on molemmat siellä ylivoimaa pyörittämässä. Niin, että silloin kun tarvitaan hyökkäyspainetta, niin kolmas pakit menee kentälle. Joo, ja Gostisbehere hän on useasti pidettykin yhtenä parhaista NHL-puolustajista niin kuin nimenomaan ylivoimalla. Joo. Okei, siinä ehdokkaita Calderin voittajaksi ja
iso liuta pelaajia, ketä kannattaa pitää silmällä. Nyt sitten siirrytään suomalaisiin tulokkaisiin tai nuoriin pelaajiin, jotka saattaa saada mahdollisuuden pelata NHL:n puolella ensi vuonna. Nämä ei ole siis järjestyksessä sillä tavalla, että ketkä on todennäköisemmin pelaamassa, vaan samalla tavalla kuin äsken, niin nämä on varausjärjestyksessä eli vuosittain. Ja sitä myötä ensimmäisenä tässä käsittelyssä on Konsta Helenius, joka on harvinainen suomalainen ykköskierroksen varaus lähivuosilta, eli 24 kesän Buffalon ensimmäisen kierroksen varaus numero 14. Viime kausi meni siellä Rochesters Americansissa AHL:ssä, eli miesten kanssa pelasi heti ja siellä 65 matsia, 14 maalia, 21 maalia johtanutta syöttöä, 35 pistettä. Tällekin kaudelle on Rochester Americansiin merkattu, mutta preseasonilla on mennyt hyvin, pari peliä, pari maalia ja valmentaja Lindy Ruff on kehunut hänen esityksiä, on pitänyt kilpailuhenkisyydestä ja kovuudesta, jolla yrittää pelata, vaikka Helenius nyt ei isoimpia pelaajia ole, niin silti on Ruffin mielestä auttanut heitä olemaan kovempi joukkue. Joo, tuumasin, että heidän pitää olla, niin kuin, jos ne haluaa menestyä, niin niiden pitää olla fyysisempi ja kovempi joukkue, ja Helenius pelaa just sillä tavalla, mitä ne tarvii. Ja sitten se lisää, niin kuin sanoin, se sanoo pari muutakin nimeä, ja sitten Heleniuksen. Että nämä kaikki kamppailee siitä joukkuepaikasta. Ja jos sä haluat sen joukkuepaikan, niin noista paikoista pitää laittaa sisään. Ne puhuu tästä Heleniuksen viimeisimmästä maalista. Et sanoi, että yksi niistä toisista jätkistä, että sillä oli lähestulkoon identtinen paikka. Ja se ei laittanut sitä sisään. Veikkaan, että siellä kauden loppupuolella varmaan tulee myös käymään. Joo, ja johtava pelaaja Suomen U20-maajoukkueessa viime vuoden kisoissa. Kyllä. Pystyi siellä ihan taistelemaan näitä kärkipään joukkueita vastaan. Kyllä. Sitten se oli siis ainut vuoden 2024 varaus Suomesta, jolla on meidän mielestä mahdollisuuksia päästä pelaamaan tänä vuonna NHL:ssä. Sitten vuoden 2023 varaukset heistä ylimpänä toisen kierroksen alussa numerolla 36 San Jose Sharksiin varattu Kasper Halttunen. Siellä London Knightsin kanssa pari äärimmäisen onnistunutta sesonkia on päästy sinne finaalipeleihin ja viime vuonna eikö se tullut mestaruus jopa? Joo, tuli. Ja valittiinko jopa MVP:ksi jossakin vaiheessa ainakin siellä? Niin oli, ja oliko jossain viikon joukkueeseen valittiin muutaman kerran ja oliko sitten koko, no nyt en muista, että oliko se semmoisen niin koko kauden All Stars-jengissä, mutta joka tapauksessa niin kuin, pisteiden tekeminen maistui ja niitä syntyi 38 matsia ja 41 pistettä paino siihen väliin. Oikein hyvästi ja tosiaan siellä se pääsi pelaamaan niin kuin hyvässä seurassa, että toi London Knightsin rosteri näyttää aika pelottavalle tolleen niin kuin junnusarjan katsotaan, että se on siellä on 2 pelaajaa, jolla ei ole NHL-varausta. Niin. Et tosiaan aiemmin mainittu San Jose puolustaja Sam Dickinson löytyy sieltä. Sitten Sam O'Reilly, jos kukaan kuuntelija on sattunut uusimman NHL-pelin ostamaan ja on pelannut sitä, niin Sam O'Reilly on pirun hyvä NHL:ssä. Tuli huomattua. Easton Cowanista on puhuttu jo pari vuotta, miten se pikkuhiljaa on nousemassa Toronton kokoonpanoon ja miten hyvä se on. Joo, ja sitten on tämä Oliver Bonk on myös semmoinen nimi, joka on ehkä Bonkin takia jäänyt nyt vaan mieleen. Mutta. Joo, ja sitten tämä Denver Barkey, joka on Philadelphia junnu ja siellä tosiaankin siis niin kuin äärimmäisen
vahvoja. Siellä on 8 pelaajaa, jotka on painanut yli 50 pistettä. Joo, eli Halttunenkin, kun oli siis kunnon maalintekijä, niin hänen yläpuolella on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pelaajaa on tehnyt enemmän pisteitä kuin hän. Ja heistä tämä pakki Sam Dickens on eniten pisteitä, 91 pistettä 55 pelissä. Joo, toi on huikea joukkue ja niin kuin, tosi moni näistä, tai niin kuin, ei nyt hirveän moni, niin kuin, nyt katsoin väärää. Ja näistä nyt hirveän monet lähtee pelaamaan AHL, tosiaan on se ikäraja tuolla Junnosarjassa, niin ei ne ruvetaan ottaa askeleita eteenpäin. Niin tällä hetkellä Halttunen on merkattu San Jose Barracudan riveihin aloittamaan ensi kausi. Viime kaudella pelasi 6 matsia niiden mukana. Siellä teki 2+2 tehot, että ihan tuntuu, että pelityyli siirtyy nätisti seuraavalle tasolle. Joo, ja sitten pari vuotta siitä eteenpäin, niin sieltä löytyy kyllä hyviä jakajia tuolle Halttusen lämärille. Kyllä, ja tämä nyt oli semmoinen, että okei, että niinku, olisiko, jos Halttunen pelaa niinku, tasollaan Barracuudassakin, niin sille katsoo sitä San Josen joukkuetta, ne on 1-2 vuoden vanhempia niin valtaosa niistä pelaajista. Et jos niillä on aikomus tuoda Halttunen heille niin 2-3 kentän laituriksi, niin olisiko tässä nyt semmoinen, että pitäisikö se tuo joukkueeseen mukaan vähän aikaisemmin ruveta laittaa painetta ja antaa mahdollisuuksia. Mä veikkaan, että tämän vuoden pelaa kokonaan tuolla AHL:ssä, saattaa ehkä jossain vaiheessa nousta. Jos tulee loukkaantumisia, niin vähän vierailemaan NHL-puolelle ja sitten ehkä seuraavana vuonna sitten voisi siirtyä NHL-puolelle. Se on todennäköisin, voisi kuvitella, että todennäköisempi polku. Ja sitten katsotaan sitä San Joseen hyökkäyskalustoa tällä hetkellä. Siellä esimerkiksi tällä hetkellä on vasemmalla laidassa Jeff Skinner, joka nyt ei montaa vuotta enää tuolla NHL:ssä luultavasti pyristelee. Sitten ykkösessä on muuten Macklin Celebrini ja Will Smith, eli molemmat nuoria, todella hyviä pelaajia. Will Smith on muuten jännä hyökkääjä, pelaa numerolla 2. En tiedä, onkohan ketään muuta NHL:ssä. Ei varmaan. Sitten kakkosketjussa San Joseella William Eklund, Michael Misa ja Tyler Toffoli. Eli Toffolikaan nyt ei hirmu pitkään enää siellä pyristele, mutta Eklund ja Misa on molemmat nuoria. Sitten kolmosessa Filip Kurashev, Alex Wenberg ja Colin Graff. Ja sitten nelosessa Barclay Goodrow, Ty Dellandrea ja Adam Gaudette. Eli on siellä pari semmoista slottia, johon tuonne esimerkiksi Toffolin tai Skinnerin tilalle niin ihan hyvin voi nousta vaikka ensi kaudella. Kyllä, ja niin kuin San Joselta löytyy myös tämmöisiä helmiä kuin Ryan Reeves rosterista. Niin, joo, tuommoinen kanssa Halttusen niin kuin, osaamiseen, että se pystyy pelaamaan molempia laitoja, mikä auttaa siinä monipuolisuudessa. Just, että joku loukkaantuu, niin se voi ottaa kumman laidan vaan haltuun. Siellähän on myös San Joseessa hyvin nuori maalivahti Askarov. Joo, ja Carey Price. Joo, niin nykyisin on listoilla Carey Price. Siirrytään sitten Kasper Halttusesta pikana Emil Pienniemeen, joka on viimeinen vuoden 2023 pelaaja, tai se 23 vuonna varattu pelaaja, jota tässä nyt mainitaan pikana. Ehkä lähinnä sen takia, että sehän oli kolmoskierroksen varausnumero 91, mutta koska on tuolla Pittsburgh Penguinsissa, on merkattu AHL:n Wilkes-Barre Scranton Penguinsin pelaajaksi, mutta toi Penguinsin miehistö nyt ei mikään ihan älyttömän kovatasoinen ole, niin saattaisi olla, että sinne pääsisi yrittämään isokokoinen pelaaja, puolustaja. Se oli tärkeä, niin oli isoja pelaajia siinä Suomen U20-joukkueessa. Joo. Luultavasti tosiaan menee siellä AHL:n puolella
Viime kaudella pelasi Kingston Frontenacissa OHL 60 matsia, 10 maalia, 50 maalia johtanutta syöttöä, 60 pistettä. Ja pudotuspeleissäkin 11 peliä ja 10 pistettä. Ihan pätevää suorittamista. Joo. Suomen U20-joukkueessa oli varakapteeni. Tuolla koko kaudella pelasi 12 matsia, 9 pistettä niissä. Ja sitten kisoissa 6 peliä ja 2+1 tehot. Muistaakseni sai jossain vaiheessa ajettiin ulos jossain niistä peleistä, jos nyt en ihan väärässä ole, koska 31 minuuttia on merkattu tuohon kisojen jääsarakkeeseen. No sitten kesän 22 varauksia. Nyt ehkä jo useammallekin tuttu Joakim Kemell, joka Nashvillessä varaus numero 17, eli ensimmäisen kierroksen varaus. 3 edellistä kautta pelannut Milwaukee Admiralsin riveissä. Ihan hyvää tulosta siellä tehnyt. Pari peliä pääsi pelaamaan NHL:ssäkin viime vuonna. Ja nyt on istutettu tonne ainakin siis training campilla ja Daily Faceoffin mukaan Nashville Predatorsin kakkosketjuun oikealle laidalle. Siellä vasemmalla laidalla Steven Stamkos ja keskellä Fedor Svechkov. Sieltä näytön paikkaa nyt. Joo. Jotakin kertoo tuosta Nashville Predatorsista se, että jos kuuntelee tätä kakkosylivoimaa, jossa Kemell myös on, niin siellä on Michael Bunting, Fedor Svechkov, Joakim Kemell ja pakkipuolella Luke Evangelista ja Brady Shea. Nämä ei varmaan hirveän montaa minuuttia ylivoimaa tuu per peli pelaamaan. Joo, voisin kuvitella. Mutta joo, Kemell on näitä, joita nyt sille hiljalleen niin odottaisi vähän, että pääsisi antaa näyttöjä sitten muuallakin kuin AHL:ssä. Joo, se välillä tuntuu, että niin kuin sillä on kestänyt hirveän pitkään niin kuin Lambertillakin, mutta sitten kun katsoo noita niin kuin muita, esimerkiksi sitä niin kuin seuraavaa luokkaa, sitä 2-3 vuoden luokkaa, niin ei sieltä noin vaan kävellä NHL:ään. Niin, näin. Siinä kestää aika pitkään ja itse asiassa nyt tässä näkyy, että maalivahdesta ei ole puhuttu käytännössä yhtään, kun ei sinne pääse maalivahtaja 18-vuotiaana. Tämmöiset niin kuin Wolfit, en ole ihan varma edes, että miten vanha se oli, mutta sinne on siis, se on äärimmäisen harvinaista, että nuori maalivahti pääsee pelaamaan merkittäviä pelejä NHL:ssä. Se on. Se, että se on alle sen Calder-iän, että se on alle 26-vuotias, niin sekin alkaa olla jo vähän epätavallista. Kemellin lisäksi 22 vuonna ensimmäisellä kierroksella varattiin suomalaisista Brad Lambert numerolla 30, eli ihan siellä ykköskierroksen loppupäässä Winnipeg Jetsiin, jossa on todella kova tasoinen hyökkäys. Siellä on kaiken maailman Scheifelit ja Kyle Connorit ja Ealersit ja muut ollut hänen edellään, ja se on tavallaan ihan ymmärrettävää myös, että ei ole niin helppo sinne ollut murtautua, ja ei ole vieläkään merkattu pelaavaan kokoonpanoon Brad Lambertia. Vähän samanlaisessa tilanteessa kuin Kemell, paitsi että Kemellin jengi on niin paljon huonompi, että Kemellille on nyt sorvattu paikkaa, kun taas Lambert aloittaa siellä Manitoba Moosen riveissä AHL:ssä, mutta aivan varmasti, jos tulee jotakin loukkaantumisia, ja mistä sen tietää, että esimerkiksi toi Jonathan Toews, että miten se lähtee se kausi siellä liikkeelle, että kyllähän Mikko Koivukin silloin joskus yritti tehdä Minnesotasta, kun se lähti pelasiko se Columbus Blue Jacketsissa jotakin 8 peliä tai jotakin ja sitten lopetti. Niin, totta. Mä kyllä toivon, että se menisi hyvin Toewsillä, mutta siitähän se näkee. Niin. Mutta joo, toi on ihan hyvä pointti tuon Lambertin kohdalta just, että sillä on huomattavasti korkeampi muuri ylitettävänä kuin Joakim Kemellillä. Mutta niin molemmat tuntuu olevan vähän samantyylisessä ojassa polkemassa.
pitäisi saada otettua se seuraava askel. Mutta tällä hetkellä voisi kuvitella, että Lambert on aika korkealla siinä jonossa, ketä ruvetaan nostamaan. Joo, se on kuitenkin AHL:ssä tehnyt jo toissa kaudella 55 pistettä 64 ottelussa. Että on näyttänyt, että pystyy miehiä vastaan tekemään pisteitä. Viime vuonna vähän heikompi, 61 matsia ja 35 pistettä. Ja vissiinkin Manitoba Moose ei mitenkään hirveän hyvä joukkue ollut viime vuonna. Näin voisi kuvitella, että tosiaan 7 maalia on, niin katsoo tätä saraketta tästä niin viimeisten vuosien aikana, niin 7 maalia on huomattavan vähän. -30. Joo. Se on merkittävän paljon. Ja mun mielestä Lambert on jo päässyt pisteille näissä pre-season otteluissa. Näin taisi olla. En ulkoa muista ketään vastaan. No hypätään sitten taas Lambertista pikapikaa saman vuoden draftiin, eli 22 kesän draftiin, mutta kakkoskierrokselle varaus numero 49, Jani Nyman. Yksi mielenkiintoisimmista suomalaisista junnuista, koska nyt näyttää siltä, että on aloittamassa Seattle Krakenin riveissä ihan siellä ylhäällä ja jopa näyttää siltä, että saattaa jopa pelata ihan ykkösketjussa, koska ainakin noissa pre-season otteluissa on pelannut Kaapo Kakon kanssa ykkösketjussa. Siellä on suomalaiset laiturit ja sitten sanopas nyt mikä se on se sentterin nimi siellä, kans nuori sälli. Ei, se on nuori sälli kanssa. Matti Beniers. Joo, tosi korkealla varattu Beniers, oliko se 2 jopa? Taisi olla. Se on ihan varma, ja, mutta joo, ihan kärkivarauksia. Ja on jo pre-season otteluissa heittänyt maaleja. Yksi semmoinen klassinen Jani Nyman pommi sieltä. Vähän Kasper Halttusen kanssa samantyyppinen, semmoinen romuluinen isompi pelaaja, joka osaa sieltä B-pisteen kaarelta teräyttää läikällä. Joo, ja liikkuu kiekon kanssa hyvin, että pystyy tuomaan kiekkoa alueelle ja liikuttaa tilassa kiekkoa, että voi luoda. Niin kuin sekin puhui edellisessä jaksossa, niin näytti, Kakko ja Nyman näytti molemmat hyvältä. Niin se oli just semmoista, että niin löyti nopeasti. Ne tuli hyökkäysalueelle, ne löyti nopeasti se helpon lyhyen syötön, millä ruvettiin tekemään tilaa ja se niin pakkopeli laitettiin käyntiin. Joo. Niin. Sanoisin, että Nyman on suomalaista selkeä ykkönen, niin kuka todennäköisesti pelaa näistä eniten. En ylläty yhtään, jos aloittaa kauden ja en yllättyisi ollenkaan, jos pelaisi koko kauden Seattle mukaan. Joo. Viime kaudella 12 peliä Seattlessa 3+3, 6 pistettä ja sitten loput kaudesta Coachella Valley Firebirdsissa 58 matsia, 28 maalia, 16 maalin johtanutta syöttöä eli yhteensä 44 pistettä ja pudotuspeleissä jäi maaletta siellä, mutta nyt näyttää kyllä ihan hyvältä ja oli mun mielestä viime kaudella yksi parhaista suomalaisista klipeistä NHL:ssä, kun äiti ja isä oli siellä katsomassa, kun Jani palasi ensimmäistä, olisiko ollut jopa ihan ensimmäinen peli, missä teki maalin ja vanhemmat oli siellä tuulettamassa. Niin taisi olla. Ja kiva, että on myös siellä pari muuta suomalaista nuorempia sällejä, Kakko ja sitten Tolvanen. Tämä on vähän silleen niin kuin porrastettuna niitä, mutta kukaan ei nyt vielä mitään niin kuin, ei tämä kukaan olla edes 30 lähellekään, että ovat hyvä meininki siinä mielessä. Varmasti. Joo, ja taas kerran koko joukkue on aika lailla siinä samoilla, että puhutaan vieläkin nuoresta jengistä ja ne rakentaa, niistä niin näyttää, ne rakentaa vielä sitä korea ja niin se vähän hakee paikkaansa vielä. Niin Koivunen on, aina kun sille näytön paikka on tarjonnut, niin se kyllä ottaa se näyttävästi vastaan. Joo. U20-paidassa viime vuonna 12 peliä ja 9 pistettä Suomelle oli myös varakapteeni tuolla U20-kisoissa. 6 pistettä siellä 7 pelissä.
Ilveksessä teki muuten kaudella 22-23 48 ottelussa 43 pistettä, mikä on Junulle ihan hyvä suoritus. Niin on. No sitten Ville Koivunen, viime vuonna Sidney Crosbyn kanssa samassa ketjussa pelannut suomalainen pelaaja, on vuoden 2021 Carolinan drafti ja sitten jossakin kaupassa siirtynyt hänen oikeutensa tuonne Pittsburghiin. Viime vuonna 8 peliä ja 7 pistettä. Ja sitten täällä AHL:n kauneimmin nimetyssä joukkueessa eli Wilkes-Barre Scranton Penguinsissa 64 peliä, 21 maalia ja 35 maalia johtanutta syöttöä. Valittiin AHL:n All Rookie-tiimiin. Joo, se on. Koivunen on ihan niin kuin omaksunut ilmeisesti tuon pohjois-amerikkalaisen pelityyliä. Pääsee pelaamaan ja voisin kuvitella, että kun vuoden päästä tässä istuskellaan ja katsellaan uudestaan, niin Koivusen sarake näyttää jotakuinkin samanlaiselta, että siellä on kausi painettu tuolla Scrantonissa ja välillä käyty Penguinsin mukana. Että kyllä sillä varmaan vähän enemmän peliaikaa tänä kautena tulee. Joo, ja ainakin siis kauden alusta on merkattu sinne Pittsburgh Penguinsiin kakkosketjun laidalla. Okei. No niin. No ehkä voihan se olla, että on sitten suoraan aloittaa Pingviinin mukana. Joo, on Evgeni Malkin ja Anton Mantan kanssa kakkosketjussa. Okei, no ei kyllä yhtään huono paikka. Ja on myös merkattu ykkösylivoimaan Brian Rustin, Sidney Crosbyn, Richard Rakellin, Erik Karlssonin kanssa. Okei. No, siinä tarjotaan Koivuselle kyllä nyt menestyksen avaimia. Joo. Se oli yllättävän, mun mielestä se oli, oliko se 188 senttiä pitkä. Mä jotenkin muistelin, että se oli pienempi kokoinen, mutta 183 ja 78 kiloa. Että kyllä se on aika pieni noin niin ammattikiekkoilijaksi. Joo. Mutta viime vuonna ainakin pelasi tosi hyvin ja silleen niin kuin uskalsi pelata Crosbyn rinnalla silleen niin kuin omaa peliä, koska siitä on tosi usein sanottu, että kun laittaa junnun tai vähän kokeneemmankin pelaajan Crosbyn rinnalle, niin niillä menee se oma peli sekaisin ja ne ei mitään muuta tee, kun yrittää vaan tuputtaa sitä kiekkoa Crosbylle. Niin, kyllä. Joo, eikä tässä niin Elite Prospectkin sano, että on niin puhdas ja peräantamaton niin lahjakkuus. Et ei vissiin sitten edes Crosby pääse puhkaiseen sitä kuplaa, että kun ruvetaan pelaamaan, niin sitten perkele pelataan. Joo, liigassa teki 23-24 kaudella Kärppien riveissä 59 ottelussa 56 pistettä ja pudotuspeleissä 12 peliä 13 pistettä. Tämä on ihan pätevää tekemistä. Maajoukkueessakin pelasi pari peliä siinä edellisellä kaudella. Ja siis tosiaan lähes piste per peli pelaaja tuolla NHL:n puolella, mutta täytyy muistaa, että siitä paljon johtuu siitä, että pelasi Crosbyn kanssa samassa ketjussa. Sitten hänet oli siis varattu vuonna 2021 numerolla 51 toisella kierroksella, niin myös toisen kierroksen varaus, mutta numero 64 eli 13 sijaa myöhemmin Oliver Kapanen. Todella kuuluisan kiekkosuvun mies Suomesta, joka viime kaudella pelasi 4 eri joukkueessa, Montreal Canadiensissa 18 peliä runkosarjaa, 3 peliä pudotuspelejä, Timroossa SHL 36 matsia, 35 pistettä, Laval Rocketsissa 11 pudotuspeliä, joissa 3+3 tehot. Lavalhan meni aika pitkälle siellä AHL:n pudotuspeleissä. Ja myös sitten oli Suomen maajoukkueessa MM-kisoissa mukana siellä 6 peliä ja 1 maali. On pelannut edellisellä kaudella jo 16 peliä Suomen maajoukkueessa ja silloin teki Joo.
Se on ihan hyvä salli. Ja toi niin viimeinen Kalpa-vuosikin on 51 matsia, 14 maalia, 20 syöttöä. Tämä on Oliver keräs harjoitusleirien ja ensimmäisten pelien jälkeen niin Martin St. Louisin kehuja, että pelaa niin kuin kuuluu pelatakin, tekee oikeita asioita. Mä nyt haluaisin uskoa, että niin kuin, tai minä toivoisin niin kovasti, että olisi osa sitä Montrealin seuraavaa dynastiaa, mutta näin myös jossain puheita, että on vissiin myös äärimmäisen arvokas kauppatavara, että jos Montrealin tarvii tehdä jotain täydennyksiä tai liikkeitä esim. Tuossa siirtoikkunassa, niin voi olla, että Oliver Kapanen on yksi niistä pelaajista, joka siihen sitten ympätään kauppaan mukaan. Joo, heillähän on siellä hyökkäyspuolella aika paljon sitä talenttia. Kyllä. Ja olisi sitten, jos miettii, että siellä olisi edes yksi suomalainen nuori, niin olisi se sitten tietysti sopivaa, että se olisi Aatos Koivu, joka olisi Montrealin suomalainen. Joo. Aatos Koivulla on vielä ehkä muutama vuosi siihen, että pääsee ison joukkueen puolelle. Joo, ei vielä edes meidän listalle yllä. Joo, ei niin. Ja sitten viimeinen pelaaja, joka yltää meidän listalle, on harvinainen suomalaismaalivahti Leevi Meriläinen, vuoden 2020 varaustilaisuuden 3. kierroksen varausnumero 71, joka viime kaudella pelasi todella hyvin NHL:ssä 12 peliä, 3 nollapeliä ja päästettyjen maalien keskiarvo 1,99 ja torjuntaprosentti 92,5. Joo, 8 voittoa, 3 hävittyä matsia ja 1 jatkoaika tappio. En usko, että vieläkään tässä vaiheessa Meriläinen nousisi niin kuin puheaiheeksi, jos se edellinen kausi ei olisi ollut, tai niin kuin ne 12 peliä, mitkä se pelasi Ottavan mukana, ei olisi ollut niin huikeita, mitä ne oli. Kyllä niin kuin nosti osakkeita ja varmasti niin kuin on ihan varma, että organisaation sisälläkin ollaan oltu vähän silleen, että eihän tämä vielä pitänyt olla. Joo, siellä on Linus Ullmark, joka, eikö se voittanut Vesinan tuossa jossakin vaiheessa? Voi olla ihan mahdollista. Tai ainakin ne voitti sen mikä se nyt on se maalivahdelle annettava palkinto, sen hänen, kun sillä oli sen Swaymanin kanssa se halausrituaali. Niin mun mielestä ne voitti sen kuule aukeaa. Jennings. Joo, eikö se Jennings One time NHL lowest goals against. Joo, niin ne voitti sen Swaymanin kanssa. On sillä myös yksi Vesna. Joo, eli ruotsalais-suomalainen tandemi, mutta jos tulee loukkaantumisia, niin sitten ainakin tällä hetkellä on se seuraava mies nousemassa sinne maalille ja varmaan nyt ainakin 30 peliä, jos kakkosmaalivahti on, niin pelaa runkosarjassa 25-30 peliä. Joo, kyllä uskoisin, että niin Ullmarkki painaa lähemmäs se 50 vielä, tai ainakin niin toiveissa olisi, että se pääsisi lähemmäs 50, tai siitä saataisiin 50 peliä irti. Tämä on kyllä ihan nyt, tällä hetkellä voisi katsella, että Meriläisellä on ihan hyvät niin eväät olla Suomen maajoukkueen 3. veskari. Et siinä on Saros ja Ukko-Pekka Luukkonen ehkä tällä hetkellä vielä pikkusen eellä, mutta jos jatkaa tuommoisia esityksiä, että päästetyt maalit pyörii tuossa noin lähellä 2. Joo. Torjuntaprosentti lähentelee 9,30, niin se rupeaa haastaa Saroksen paikkaa hyvin nopeasti. Joo, ja Meriläinen on vielä iso niin kokonaan. Ja sillä on siis, jos katsoo näitä paria viime kautta, on pelannut AHL, ECHL ja NHL, niin kaikissa liigoissa torjuntaprosentti on yli 90. Ja ECHL 92,6
NHL:ssä 92,5, sitten viime kaudella AHL:ssä 91,3 ja silläkin edellisellä kaudella 90,06, ei kun 90,6 ja playoffeissa 93,1, toki yhden pelin vaan pelasi. Että noi tilastot on kyllä niin kuin todella hyvät joka puolella. Kyllä, kyllä. Ja se vielä noiden tilastojen päälle, niin otti ainakin viime vuonna muutaman aika uskomattoman haamutorjunnan. Että sillä on semmoinen niin kuin talentti tehdä huipputorjuntoja. Se on, niin kuin puhutaan atleettisesta, että se liikkuu hyvin ja saa väännettyä itsensä niin kuin vaikka mahaltaan maasta, niin se pystyy nostamaan hanskan vielä aika korkealle hyvinkin nopeasti. Että se liike on, että se on 190 senttiä pitkä jätkä. Että se peittää tosi nopeasti sitä maalajia. Niin kyllä tässä on kova veskari tulossa. Joo. Siinä on tulokkaat tulevalle kaudelle taputeltu. Vieläkö Jessellä olisi joku nuori mies, jota ei olla mainittu mielessä vai laitetaanko pakettiin ennen kuin viikonloppu alkaa? Laitetaan pakettiin. Eiköhän näitä junnuja tule kuitenkin seurailtua kauden mittaan. Tässä on nuorten MM-kisat taas joulujuhlana ja silloin taas varmasti palataan jossain määrin tulokkaiden tai niin kuin tämän pelaajapuulin ympärille ja katselee, että onko joku nostanut yllättävää nimi päätään kauden aikana. Joo, ja kyllähän tässä tullaan sitä seuraamaan koko kauden läpi, että kuka johtaa Calder-äänestystä tällä hetkellä, jos nyt tällä hetkellä annettaisiin palkinnot. Kiitos kaikille kuuntelijoille taas mukana olosta. Äärimmäisen mukavaa viikonloppua ja ensi viikolla palataan tiistaina, jolloin puhutaan muistaakseni kanadalaisista jengeistä ja siitä, että minkälainen kausi on tulossa Yhdysvaltojen pohjoispuolella olevalle 8 joukkueelle ja olisiko joku heistä tänä vuonna valmis voittamaan mestaruuden ensimmäistä kertaa 30 vuoteen? On. Okei, siinä pieni esimaku siitä. Mutta tiistaina taas palataan ja oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Morjens. Morjens. A bow for the Canadians, stopped by Curry. Curry played it in back of the goal. Nearing the 2-minute mark of the third, Gretzky centered one, scored! Gretzky to Curry, and we've seen that combination quite a bit.